No, Antti, mihin me ollaan menossa? Me ollaan menossa nyt Huhtamon International Film Festival. Eli Kansainvälisille elokuvafestivaaleille. Just näin. Maaseuturomantiikkaa ihannoiva festivaali kyseessä. Ja me ollaan nyt käyty siellä kattoon Texasin moottorisahamurhaaja latonäytöksessä. What happened was true. The Texas Chainsaw Massacre. After you stop screaming, you'll start talking about it. Festarit on siis 11 päivää kestävät. Et siellä on lyhyt elokuvia ja musiikkia ja sitten on näitä uudempia ja vanhempia täyspitkiä elokuvia, klassikoita ja näin. Ja osa on ilmaisnäytöksiä ja osa on lipullisia. 50 sai sen passin 11 päivälle, eli ei ole paha hinta, jos menee kaikki katsomaan ja ottaa kaiken irti. Hieno se lokaatio, että missä se on ja hyvä tunnelma. Niin kun tänään mennään katsomaan sitten Nosferatua. Tää on semmonen, mitä mä oon odottanut täältä kaikista eniten. Joo, koskaan ennen ollut kyllä kirkossa kattonut leffaa. Kyllä mä oon kuullut paljon hyvää, että siinä on ihan oma tunnelma, siihen oma juttunsa. Mitä sä muuten oot mieltä leffasta? Mun mielestä taideteos tässä oli niin saatu se henki, mitä mä odotinkin. Huonoa on vaikea sit leffasta sanoa. Joo. Mitäs sä? Julkaisuvuoden yksi parhaita leffoja ihan ehdottomasti. Klassista elokuvan kerrontaa, praktikaalisesti tehty tosi paljon asioita. Nosferatu-rooli, niin se on ihan älytön mun mielestä tässä. Mä rakastan vampyyreitä yli kaiken. Joo. Ja yksi parhaimpia vampyyrielokuvia. Vai onko sun mielestä paras? Mikä menee, jos on, niin mikä menee edellä? Paras vampyyrielokuva. Niin. This is the frightening and shocking tale of Count Dracula. Dracula, dead and loving it. It's good to be dead. Mä tykkään verenvangeista. Mä olin just sanomassa, sitä voittanut tai ei oo. Siinä on ihan kaikki kohdat. Joo, ja sit mä tykkään tosi paljon tosta Bram Stokerin Draculasta, totta kai se on ehkä niin paras ikinä mun mielestä, jos niin kuin yksi pitää valita. Ja sitten tosta mä tykkään tosi paljon tosta 90-luvun mustavalkoinen, onko se sitten New Yorkissa, se tapahtuu Jenkeissä kuitenkin nykyaikaan sijoittuva tai lähelle nykyaikaa. Ja saman ohjaaja, joka on tehnyt ton Thriller Killerin ja King of New Yorkin ja sen ohjaajan nimen kun vielä muistaisi, mutta se vampyyrielokuva, jonka nimeä myöskään muista. Tää on hyvä premissi, kun ei muista ohjaajaa, ei muista leffan nimeä. En ole kyllä tainnut katsoa ainakaan noilla. Joo. Look at me and tell me to go away. Don't ask. Tell me. Please. You think that's gonna stop me? I haven't been feeling well. You're not kidding, you don't look so good. Mut joo, katsotaan, että millainen se on, että otetaan sitten vähän jälkikeskustelua vielä ton jälkeen, että miltä se nyt sitten tuntui katsoa se leffa tuolla. Ja kerrotaan, kestikö persus ja oliko muutenkin mukavaa. Niinpä. Mennään katteleen. Mennään. Huhtamo International Film Festivaaleille! Mä en oikeastaan halua sanoa mitään, koska ei se ketään kiinnosta. Mä oon tehnyt elokuvan. Se puhukoon puolestaan. Musta on ainoastaan mukavaa, että te olette täällä. Kiitos. Surrealistinen elokuva
naivista yksinkertaisesta asiasta. Kun Lyntsi ja Kaurismäki kohtaa niin kuin tunnetta, taidetta. Hyvä pätkä. Mieleenpainuva kokemus, suomalaista kaverikomediaa, tosi synkkää surrealismia. Papirin sankarit meets Twin Peaks Season 3. Tykkäsin paljon äänistä, musiikista ja jokainen kohtaus oli vähän niin kuin oma valokuvansa tai maalauksensa. Tiivisesti yllättynyt ja tykkäsin. Ihan ensimmäinen ajatus, mikä siitä tuli, oli, että David Lynch ja Eraserhead. Yllätys ihan lopuksi oli tämä, että tittelinä cinematographer oli herra Ylppö itse. Tulos oli niinku absoluuttista priimaa. Et tuli semmonen jotenkin, niinku, että hei, mä en tunne sua henkilökohtaisesti, mutta jotenkin niinku ylpeä, että niinku tosi mahtavaa. Mä oon helvetin tyytyväinen kaikkiin kuviin, koska mä olisin jättänyt niinku leikkaamon lattialle ne kuvat, jotka ei ole mun mielestä hyviä. Mutta siinä on se kohtaus, missä päähenkilö katkaisee sen tanssitangon sillä rälläkällä ja sieltä nousee se musta planeetta sieltä tangosta. Niin kun se katkaistaan oikeasti rälläkällä, niin oli vaan yksi Otto, näyttelijä Toni Protoni Järvinen, leikkasi sitä tankoa. Että jos se tekee yhdenkin pienen eleen, joka on mun mielestä falski, niin sitä ei voi käyttää, koska mä oon tosi tarkka, että pienessäkään hetkessä niin näyttelijä ei saa näyttää semmoiselta, että tämä ei ole totta tai tämä on falskeata tai jotain semmoista. Se meni helvetin hyvin, niin sen takia mä oon ylpeä siitä kuvasta, että se tai en ylpeä itseni takia, vaan näyttelijän puolesta, että pystyt Toni vetämään sen niin täydellisesti. Tämä on mun narsistinen hetki. Mä valitsen kuvan itsestäni. Onneksi Selin, se on siinä suihkussa ja siitä tuli niin kuin Pelatar mieleen. Mä en ollut aikaisemmin ajatellut, niin tuntui hyvältä. Sen takia Pelatar vilahti siinä suihkukohtauksessa, joka on kuvattu Komponenta valimossa Karkkilassa. Belatar on unkarilainen elokuvaohjaaja, joka on nyt lopettanut elokuvan tekemisen, mutta sillä on sellainen elokuva Satan tango, joka on 7-tuntinen mustavalkoinen unkarilainen elokuva, joka on vielä tylsempi kuin meidän leffa, mutta helvetin hyvä. Elokuvaohjaaja Peter Greenaway, joka sanoo haastattelijalle arrogantisti päin naamaa, että sä et ole nähnyt yhtään elokuvaa koskaan. Sä oot nähnyt pelkästään kuvitettua tekstiä. Tämä elokuvahan pitää lähteä kuvasta, eikä tekstistä. Ja sen takia me lähdettiin kuvat edellä ja me tehtiin kuvia ja kirjoitimme ja kuvasimme lomittain. Ei niin, että ensin kirjoitetaan ja sitten kuvataan leffa, miten yleensä tehdään. Kaikki oli toki kirjoitettu etukäteen. Et me ei vaan niin menty kuvauspaikalle sekoilemaan jotain ja katsottu, miten tulee. Ja mä tarjosin Ylpölle ideoita ja välähdyksiä runonkirjoitusmaisesti ja Ylppö kasasi niistä todella hyvin tätä juttua. Siinä leikkauspäivällä, kun mä leikkasin sitä ja kuvattua matskua, niin se alkoi kirjoittaa itseään, että että nyt tämä pitäisi mennä tähän suuntaan. Ja leikkauspöydällä tapahtui kirjoittamista ikään kuin. Mä lähdin tietoisesti tekemään mustavalkoista elokuvaa ja aika hidastempoista mustavalkoista elokuvaa. Kontrastihan ei tarkoita sitä, että on kirkkaat valot ja sitten on mustaa. Ja mustavalkoisessa kuvassa joutuu koko ajan miettimään niin objektien välisiä niin kontrasteja. Se elokuvakamera otti kaikki värit kyllä myös talteen, mutta en mä sitä edes harkinnut, että mä käyttäisin niitä värejä. Mä luotin jonkin semmoisen intuitioon, että nyt pitää tapahtua tämä ja tämä asia. Ja sitten kaikkien jälkiäänitetty, niin mähän pystyn huutamaan näyttelijöille sieltä niin kameran takaa ohjeita. Niin mä tein sitä paljon, että annoin ohjeita koko ajan. Siitä kutsutaan ohjaamiseksi. Tämä Hartman, joka teki tämän musiikin, niin halusi, että mä teen hänelle musiikkivideon ja lähetti mulle demoja. Mä sanoin, että mä en tee sulla musiikkivideon, mutta tässä on meidän leffan musa. Mä ihastuin siihen musaan ja tässä se on. Heti tein selväksi itselleni sen, että itse en aio tehdä elokuvaani musiikkia. Että kyllä se riittää, että mä ohjaan ja kuvaan ja kirjoitan Mikan kanssa. Pari semmoista sääntöä, että itse en halua olla kameran edessä missään nimessä. En näytellä pätkääkään, enkä tehdä musiikkia. Mä saan aivan tarpeeksi tuosta rokkitouhussa olla kameran edessä ja ihmisten katsottavana ja tehdä musiikkia, niin että leffa pitää olla mulle semmoinen alue, että mä saan olla kameran takana ja pois huomiosta. Ja vilahda elokuvassa jonkun verran. Mä Ylpöltä kysyin, että ihan varma. Ylppö sanoi, että se on ok, niin mä hyväksyin sen, että mä luotin Ylppöä. Don't tell God your plans. Että yleensä jos puhuu liikaa tulevista jutusta, niin ei toteudu. Mutta meillä on semmoinen kela, että tämä on bändi. Että näyttelijät ja kirjoittaja ja musantekijä ja kaikki. Tässä syntyi bändi. Ja tämä on meidän eka levy. Kyllä mä ajattelin tehdä toka levykin vielä, että toka tämän bändin kanssa. Mutta mä luulen, että metodi on sama.
Se on tietenkin vaikeuttaa helvetisti sitä, kun ei pysty hakemaan mitään niin rahoitusta elokuvasäätiöltä, mutta samantyyppisesti jotain ehkä tehdään. Ja... Kyllä mäkin bändissä pysyn, että mieli tekisi jotain kertoa mahdollista ideoista, mutta Ylppö on oikeassa, että katsotaan. Come to me. I'm ready. Aika vaikuttunut olin, että mä oon nähnyt muitakin versioita tästä ja parhaasta päästä oli niistä. Mutta ajateltiin kyllä katsoa pojan kanssa vielä illalla se alkuperäinen, se ensimmäinen. It was very interesting. I really liked the visual side of it. So yeah, it was very impressive and I also liked how it kind of got softer and more sensitive over the time. So it was a really nice experience, and of course it was great to see it here in this church in Huhtamo as well. Like, it has a special atmosphere. Same here. This is your first time to see this movie? Yeah, it's the first time, and I haven't seen the original, so I still have to do that. Huhtamo International Film Festival on tämmönen, ehkä voisi sanoa tutkimusmatka pienen kylän ja kyläyhteisön elämään ja sykkeeseen. Sikatilallisen poikana on saanut seurata aitiopaikalta tällaista maaseudun näivettymistä ja kuullut aika paljon semmoisia puheitakin, että täällä ei ole mitään. Jotenkin mä oon sen nähnyt aina niin, että täällä voi olla mitä vaan. Tietynlaisella anarkiallakin lähtenyt niin kuin tutkimaan sitä, että miten me voidaan ottaa erilaisia paikkoja haltuumme, alkaa hyödyntää niitä ja sillä tavoin, että me pystytään tuomaan ihmisiä niin kuin positiivisessa mielessä yhteen. Ja mä oon aina nähnyt sen niin, että me eletään koko Suomen kokoisessa Suomessa, niin minkä takia meillä esimerkiksi elokuvafestivaalit tai muut asiat pitäisi keskittyä pelkästään suuriin kaupunkeihin. Sehän tässä hienoa onkin, että kansainvälisesti ihmiset ymmärtää ihan välittömästi, että jumaliste miten makea juttu. Ja Suomessa vielä tätä vähän niin kuin ehkä etsitäänkin, että on liian niin kuin lähellä. Elokuvien lisäksi niin ennen kaikkea se ihmisten kohtaaminen. Meillähän on alusta asti ollut Slow Living Film Loving, hidasta elämää rakkaudesta elokuvaan. Ennen kaikkea tämä on niin kuin ihmisten tapaamisfestivaali. Meidän festivaalilla totta kai ne meidän tapahtumapaikat on hyvin olennaisesti kytköksissä niiden elokuvien sisältöön. Vuosien varrelta siellä on ollut esimerkiksi Big Lebowski, paikallisella keilahallilla ollaan esitetty. Ja nyt meillä oli ennakkotapahtuma tänä vuonna, missä me Huittisten uimahallissa näytettiin Nemoa etsimässä ja Deep Bluesia. Tänä vuonna meillä oli Huittisten elämystorilla Total Palalaikka Show, Senaatin torilta Huittisten elämystorille suoraan, niin tämän tyyppisiä. Kauhulatohan meillä on myöskin hyvin vahvana konseptina ja esiintyjät menee vähän sen vuoden teeman mukaisesti. Nyt meillä oli viime perjantaina tämmöinen paikallisperjantai, missä meillä oli joillain tavalla pelkästään paikallisia bändejä. Lähiö Potox oli myös yhtenä pääesiintyjänä. Iso kulma se, että bändin rumpali ja kitaristi on huittislaisia tai huittista lähtöisin olevia. Ei tueta. Se on niin heti. Ja jonkin verran näitä tuetaan, mutta ei riittävästi. Varsinkin tällä hetkellä, millaiset kulttuurileikkaukset on koko ajan käynnissä, niin on aivan älytöntä, että semmoista edes on tapahtumassa, koska sitten nämä tapahtumathan kuitenkin elävöittää koko niin kuin suomalaista kenttää ja monta kertaa todistettu, että kulttuurilta ei saa leikata ja että kulttuuri vaan tuottaa tuloja. Kohti parempaa huomista siihen uskoen, niin ehkä se tekemisen kautta taittuu sieltäkin. Vastaus on sama ja sitä pitäisi monipuolistaa, sitä nykyistäkin tukirakennetta, mistä jo on valmiiksi leikattu ja tullaan vieläkin leikkaamaan useammalle uudelle tekijälle tekemisen mahdollisuuksia ja kunnon resursseja. No tekemällä hyvän elokuvan, niin sillä se on, niinku se on se hyvä alku ja niinku varmin keino. Joitakin leffoja mä poimin muiltakin festivaaleilta tai muista yhteyksistä ihan suoraan ehdottamallakin tulee joitakin. Film Freewayssa ihan avoin kilpasarja sekä lyhyille että pitkille, mistä me joka kerta valitaan. Tänään meillä oli kirkossa avoimen lyhytelokuvakilpasarjan näytös, jossa sitten yleisö äänesti voittajaa ja Fabian Munsterhelmin Sukkahoust voitti tänä vuonna. Mulholland Drive, David Lynch, mikä esitettiin kirkossa meidän tuossa avajaispäivänä. Mikko Niskasen 8 surmanluotia, jotka piti esittää tässä näin meidän 4. kirkkopäivänä, mutta ehkä se siirtyy vielä tulevaisuuteen. Robocop 1.
Tervetuloa Huhtamoon, oli täällä elokuvafestivaaleja tai ei. Ja muutenkin niin haluan kannustaa siihen, että tukekaa paikallisia elokuvia, elokuvateattereita ja älkää luopuko toivosta. Tää on hyvä päättää, eikö se? Meillä on ideana se, että me tilataan toisillemme ruuat ja sitten sokkona maistetaan niitä, että mitä sieltä on tilattu. Niin jos mä valkkaan tuolta grilliherkuista, niin otaks sä tuolta hampparilistalta? No mä oon se burgerimies. Sitten totta kai juomat toisillemme. Joo. Mä tiedän jo, mitä mä sulle tilaan. Mä tykkään pitää sen sinne asti, että mä menen tuohon tiskille ja mä päätän se siinä. Aha, okei, lennosta. Yes. Meissä tilaan ensin. Niin. Sitten vaan niinku sokkoarvio, mitä täältä on tulossa, voit ottaa. Eli kyseessä on burgeri. Joo. Tää johonkin ruisleipään tehty. Joo. Koko liha. Näyttää maistuvaa ainakin. Hyvä on. Jotain salaattia. Joo. Ja toi soossi, sitä mä mietin, että mikä toi soossi on. Täällä on jotain ananastakin, eikö se ole? Se meni aika hyvin. Siinä on power burgeri. Se pisti mulla ensimmäisenä silmään. Ruisleipää, kana, koko lihapihvi, ananas, muna, tomaatti, paholaisen hillo plus mausteet. Ja 10, ei ole hinnalla pilattu. Täällä on paholaisen hilloakin. Joo, siis niin paljon on kyllä eri aineksia, että... Mitä? Piimää? Noin. Maito. Joo. En mä maistanut yhtään tuota paholaisen hilloa. Ai jaa. Ja sit en mä tuota kanaa maistanut niin tuolla myöskään. Maistan nyt. Ihan pirun hyvä. Oi. Mut kyllä tällä niinku nälkä lähtee. Joo. Sen verran runsaat sisälmykset. Nämä sisälmykset vaan puskee täältä toisesta suunnasta ulos. Vähän jänskättää, mitä se Teemu tilaa. Tuplaporilainen ja sipulirenkailla. Laitetaanko perinteisillä mausteilla vai laittaako meidän mausteet? Pistetään ne teidän. Meidän, juu. Joo. Tää on niin vaikea syötä, haluatko vielä? Haluuks mä vielä? Tommonen niinku lihaköntti. En. Mut kiitos. Mä en tiedätkö sä mun pahinta inhokkia, mut... Aurajuusta. Ei, se tietää. Se on tommonen pieni. Niin siitä sitten vaan. Rapee. Paastoleipä. Paljon kastikkeita. Olisiko tää nyt semmonen joku tripla porilainen? Niinkö meinaat? Eikä ollut sitä aurajuustoa, ainakaan mä en maista sitä. Oi! Nyt tuntuu persuuksissa jotain. Se on maito. Maito persu. Mä läikäytin sitä. Kaadoit sieltä ihan tahalta. Sanoit, että sä haluat juotavaa, niin sä saat maistaa sitä. Mä sanoin, että tää on joku tuplaporilainen. Tää voisi olla jopa triplaporilainen. Et sä oot niinku pyytänyt vielä, että hei, jätkäskää sinne joku vielä. Siellä on ekstraa, sä oot oikeassa siinä, mutta se ei oo triplaporilainen. Tuplaporilaisessa sä oot oikeassa, se on tuplaporilainen. Alright. Saaks mä ottaa, juoma. Sä otit jotain laittikokista. Mä tiesin, että sä sanot. Joo. Toi ei ole the real thing. Tiesin sen kokismiehelle, niin se pitää olla original Coca-Cola, ei mitään. Joo. Zero Cola. Et oikeassa Zero Cola. Mä muistelin, että sä et tykkää yhtään tästä Zero. Aika hyvä muisto. Joo, siis se ekstra, mitä sinne nyt on laitettu, niin se on sipulirenkaat. Siellä on pari sipulirengasta. Sopii hyvin. Joo, hyvä on tääkin. En mä elämäni aikana ole kauhean montaa porilaista vetänyt, mutta kyllä tää niinku menee parhaimmaksi porilaiseksi niistä. Mitä täällä on hintaa? 7,50. Tiedätkö, mä en edes välitä sipulirenkaista. Ai, sä et tykkää niistäkään? En mä vois niitä niinku ilman mitään muita syödä. Ai jaa, mä en tiennyt, että sulla on siitäkin tommonen. Mulla on näitä. Sen mä kyllä muistin sen aurajuusto, että sulla on... Mä olin melkein varma, että sä otat ihan kiusalla sitä. Tupla aurajuustolla. Tupla tai tripla. Siis tää paljous oikein niinku hämmensi heti. On vaikka mitä. Mä tykkään tämmöset, vaikka ei mulla kauheasti on niitä pikkukamoja. Onko sä nähnyt nää? Joo, on. Tykkäsitkö? Joo, kyllä mä tykkään molemmista. Se on yksi, minkä mä haluan vielä alkuperäisen sakin. Siis ihan alkuperäisen, ei siis mitään. Okay. Se pitää olla sitä Denukke. Mistäs tää Concrete Jungle? Hei, onks tää sit pelistä? Ja meillähän on siis Teemo sitten
3 euron budjetti. Eli 3 euron budjetti? Joo, toisillemme. Katsotaan, löydetäänkö edes mitään. Tai sitten me voidaan paniikkitapauksessa yhdistää ja ostaa yhteen. Niin, kyllä. Mutta tarkoituksena on toisillemme täältä jotain löytää. Joo. Lapsuudessa aiheutti suuria tunteita silloin, kun kyllä, toi on. Näki tuon kohtauksen ekaa kertaa. Kyllä. Oi että. On hieno jo. Toi on hieno. Siinä on vähän pelejä. Pleikka 2. Viitä. Xbox 360. Siinä on näyttävästi länkkärit koottu. Ootko länkkäreiden ystävä? Italo-westernit, niin ne on semmoista, mistä mä tykkään. Mä luulen, että jos tästä valikoimasta ei löydä jotain, mitä on etsinyt tai on joku näkemättä, niin mä luulen, että sit oot kyllä aika paljon tehnyt. Täällä on niinku DVD Blu-ray muodossa niin import-kamaa kuin suomi-teksteilläkin. Niin todella upeeta, että on tämmönen paikka. Ja vielä Porissa. Evil Dead 2. Oho, vähän ratsastetaan taas jollain Strange Things. Fontit ja muut törkeästi kopioita ja lonkeroita ja väriväänitelmät ja kaikki. Silleen muoveissa uusi 795. Niin. Ei ole paha hinta, että lähtee keräilemään näitä. Niin, kun täältä löytyy sitten näitä Arrow-julkaisuja kanssa. Piilopirtti. Tää on muuten semmonen, mikä mun on pitänyt pitkän aikaa katsoa. Se on hyvä leffa. Oikein collection. Kamala filmi. Sitä mä en ole nähnyt. Etkö? Tykkäät? Mä uskon. Joo, sen mä haluaisin nähdä. Hei, silppuri. Se on hieno. Okei. Eväsrasi, joo. Toi on hieno. Tää on aika makea. Ja vielä hienompi täältä. Oi, että toi on kyllä hieno. Näytät toiselta puolelle. Animaatiosarjasta. Se on hyvä. Slayeri. Ootko mä nähnyt tätä? Se on hyvä. Aha. Mä vähän aina epäilen, kun sä sanot. Niin, sit sä vähän epäröit, että vittikö tässä katsoa. Ja kansien takia vois ostaa. Näillä on tietenkin vähän enemmän hintaa kuin... Conan! What is best in life? To crush your enemies, see them driven before you, and to hear the lamentation of their women. That is good. That is good. Siinä on yksi mun lempparielokuvia. Carpenterin Foki. Se toimii niin kuin edelleen ihan kaikki. Se on kyllä hyvä. Mulla ei meinaa ole Vecnaa vielä. Esimerkiksi Erikaa mulla ei ole, vaikka se on hyvä hahmo siinä. Eikä ole demopättiäkään kyllä itse asiassa. Hyvä hahmo siinä keskinkertaisessa sarjassa. Nyt taas varotaan niitä. Mutta tästä voidaan olla yhtä mieltä Alfista. Se on Antin näköinen hahmo. Niin, ja mä olisin ostanut tää, jos sillä olisi ollut keskari pystyssä. Se olisi voinut näyttää sulle niin kuin joka päivä. Paljon se maksaa se Alfi? 60. 60. On niin aika yksityiskohta siitä. Manaajakortit. Joo, 140. Siellä on sitten kaikki elokuvien elokuva. Niin Terminaattori 2, mitä mä pidän maailman parhaimpana elokuvana. Okei, mikäs tää on? Vaikka se ykkönen on elokuvana parempi. Hyviä molemmat. On, ne on kyllä hyviä molemmat. Ettekö te otakin vaihdossa leffoja? Niin, kyllä. Voiko niitä vaihtaa ihan mihin vaan tuotteisiin? Okei, no niin. Olisiko mun pitänyt ottaa sieltä mun leffalaatikot mukaan ja tuoda vaihdossa? Niin. Sitten meillä olisi budjetti noussut huimasti. Niin ois. Halloween, onks toi niinku vanha Halloween? Joo, kyllä se näyttäisi olevan. Okei, jos me ihan siihen 6 euroon, niin pystytäänkö me vähän niinku
euronosta. No sillä saa sen. Osaatko sä mitään korttipelejä? Osa, totta kai. Tää voisi olla 1. Päätyy sit KRM-hyllyyn. Ahaa! I got it! Tikki! Hei, tää on hyvä peli. No niin Teemu, ollaan saavuttu Reposaareen ja Smoky Morris-nimiseen ravintolaan. Ja kohta ruokahaastetta, mutta ennen sitä niin tultiin tähän Cafe Syliin. Joo, mikä on saman paikan pyörittämä kahvila tässä vähän alempana. Joo. Tää on oikein tunnelmallinen. Tosi kiva tää miljöö ja näkymät. Joo, että olisi matkustanut vähän pidemmällekin. Joo, semmoinen tosi ulkomaan fiilis tuli heti kun tähän tuli istumaan. Haetaan toisillemme taas annokset sokkona. Ehkä ei haeta niitä sokkona, mutta maistetaan sokkona. Totta. Tai haetaan ja valitaan. Mutta se olisi kyllä mielenkiintoinen konsepti noinkin, että menisi sen listalle. niin. Noita 2. Joo, sä et ole nyt edes ruokalistalla. Sä oot jostain syystä koko ajan juomalistalla. Niin. Näytetään vähän kameralle tässä etukäteen, että mitä kaikkea tässä haarukallisessa on. Pulleporkkia ja joku PP6-soos. Joo, ei se muuta sitten taas maistakaan. En. Ja lisää tulee. Noin. Tuleeko sieltä vielä niin kuin joku? Tulee tähän kuluu kaikki mitä mä vaan sieltä keksin. Noniin, ja taas suu auki. Noniin, joo. Auraystä joku. Onko tää joku uuniperuna? Ihan hyviä. Jalapeeno jotain semmoista silppua tai jotain semmoista. Oisko? Hyvin kuvailtu, kyllä. Ja sitten voit huuhdella ja... Okei. Olut. Kyllä, se meni oikein. Ja tää on jotain omaa tai jotain pienpanimon jotain. Sekin meni ihan oikein. Joku IPA. Tropical Lager, mitä ei ole saatavilla vielä muuta kuin tiskin alta, eli ei kaupoista et saa tätä. Oliks noi siinä alussa? Joo, mutta en mä tunnistanut niitä, niin en yhtään. Tässä on tommoista chili-kastiketta, ei kauhean vahvaa. Joo. Et se vähän kumoo tai laimentaa sitä aurajuuston makua. Okei. Yhdessä ne kuulemma toimii tosi hyvin. Joo. Ihan mielenkiintoista. Joo. Haluan päästä kanssa maistamaan. Mutta siis aurajuuston mä ihan varmuudella jätän nyt vielä sen jälkeen maistettavaksi. Höystettä päällä. Joo, siis siinä on varmaan sitä Pirkkaparhaat semmonen chili sesamöljy purkki, musta, semmonen pieni. Ollaan ostettu himaan, tätä voi sotkea ihan mihin vaan. Se on just sitä. Hyvä. Tämä on just sitä. Mut mä en tunnistanut sitä. Ei, en minäkään olisi tunnistanut. Sit suu auki. Saankohan mä leikattua sinne kaikkea mitä siellä on? Mä en tiedä. Todennäköisesti en. No senhän mä nyt tiesin, että tää on joku toasti tai tämmönen. Tuossa tässä kanaa sitten. Suu auki. Joo, ei mitään. Meni ohi. Onko tässä jotkut duunatut ranet? Ainakin jotain rukolaa ja tämmöistä. Joo. No. Voit ottaa siitä nyt vielä sitten huikaja. Et sen pitäisi toimia nyt keittiön puolestani näitten kanssa kivasti. Tää on plankki. Kyllä vain, se on plankki. Joo. Mut menikö mulla oikein se pääraaka-aine eli kana? Ei, se on väärin. No totta kai. Haluatko apuja vai haluatko vaan maistaa vielä? Mennään suoraan asiaan, niin ei ruoka jäädä. Se on kalaa. Oho. Se on päivän kuha. Joo, on kyllä hyvän näköinen. Oisa mun nyt pitänyt arvata, että sä nyt kalaa testaat. Tämmöisessä paikassahan se pitääkin testata. Siinä on vaikea se makumuisti saada kalassa ylipäätään. Se on niin mieto siis semmonen. Se voi mennä sekaisin helposti tai että sä et pysty tunnistamaan sitä, mikä se on se raaka-aine. Tai siis ne, jotka osaa maistaa, niin varmasti maistaa, mutta ne ei osata. Joo, se on fakta. Toi oli talon pottusetti. Suosituin tommonen miksi. Näyttää vähän kameraan päin. Tai en mä tiedä, näytitkö sä äsken, kun sä toit näitä? En mä huomannut näyttää yhtään. Näytä vaan. Ja mikäs tää olut oli? Plankki. Niin, plankki. Sen sä tunnistit. Mut mikä sitä oli? No kyllä siellä tiedettiin mistä puhutaan, eli se chili laimentaa ton aurajuuston tahon. Ihan jos oikein hakemalla hakee sitä, niin se maistuu sieltä. Mutta voin suositella jopa ei-aurajuustosta välittäville ihmisille tuota annosta. En mä löydä tästä oikein mitään huonoa sanottavaa mistään. Joo,
Ihan siis törkeä hyvä. Mä oon ainakin ihan myyty. Kyllä. Annoksilla on koko. Syödään nämä loppuun ja kysytään kohta oikeilta ihmisiltä asioita. Keskitytään siihen, mitä me osataan. Kippis. Eli Smoky Morris on helmi täällä Reposaaren keskellä. Eli me tehdään täällä äärimmäisen hyvää ruokaa uskomattomia maisemia äärellä. Emmi ja Turo tän aikoinaan perusti. Turos Holy Smoke alun perin. Nyt viime vuonna sitten vaihdettiin nimi Smoky Morrisiksi. Ja Morris juontaa juuren siihen, että Emmin tuore poikalaps on nimeltään Morris. Me yhdistellään tässä vähän niin kuin semmosia jenkkiläläisiä makuja, mutta Emmin omalla tatsilla. Että hän osaa oikeasti kalkuloida, että mikä maistuu hyvältä yhdessä ja hän testaa ne. Ja testauttaa myös mulla ja kaikilla henkilökunnalla ennen kuin se lähtee jatkoon. Mä en ole löytänyt siellä mitään, mitä mä en pystyisi syömään tai suosittelemaan muille. Sanat ei riitä yksin kertomaan, että se pitää kokea. Joka ikinen yksityiskohta on mietitty loppuun saakka. Ruoka ei ole liian kallista ja tehdään lähiseudun ruuasta. Esimerkiksi täällä on toi Auvon kalakauppa tuossa ihan hetken matkan päässä, niin sieltä haetaan päivän kalat, että saadaan aina tuoretta hyvää. Ja sitten miljöö totta kai, että onhan tää nyt ihan uskomatonta olla täällä merellä. Täällä on paljon taiteilijoita, yritysjohtajia, jotka tulee vaan rentoutumaan tänne. Et se menee sillä lailla, että siinä kohtaa, kun sä näet sen läppäsillan, niin kaikki murheet katoo kehosta. Ja tulee vaan semmonen lämmin olo, että mä tuun kotiin. Niin tää on uskomaton paikka. Eli mä sävellän musiikkia elokuviin. Et se on mun päätyö, voi sanoa näin. Mä käyn tässä Emmiä auttamassa tässä ravintolalla, koska toi sävellystouhu on eka yksinäistä olla tuolla 4 seinän sisällä. Viime vuonna 2024 mä sävelsin yli 500 kappaletta musiikkia ja 5 täyspitkää leffaa. Sen jälkeen mulla oli hetken aikaa semmonen ähky, että mä en tiennyt mitä mä oikein haluan tehdä elämällä. Mikäs täällä saarella ollessa? Olla tekemättä mitään. Mä katon leffan, niin mä oikeastaan heti kuulen ja tiedän, että mitä se tarvii. Prosessi lähtee käyntiin sillain, että mä lyön muutaman nuotin pianolla, toteen, että alright, nyt ollaan ytimessä. Sen takia aika monet mun soundtrackeista alkaa muutamalla pianoniskulla. Isoja melodioita, isoja tunteita ja näin ikään. Lopulta kun mä saan sen musiikin siihen valmiiksi, niin mulla kestää 2 viikkoa palautua siitä kokemuksesta, koska samaistuu niihin hahmoihin. Mä haluan tietää, että mitä sen päässä liikkuu, jotta mä voin tehdä sen musiikin hänelle sopivaksi. Tilaa, että mä en löydä nuottia tai en pääse eteenpäin. Tulee semmonen tenkkapoo, niin takarannalle hetken aikaa tuijottaa sinne merelle, niin kyllä sitä tuntee, kuin tyhmä ja pienistä on takaisin sen studioon ja kaikki lähtee taas rullaamaan eteenpäin. Mä haluaisin tehdä yhden pelin soundtrackin kokonaisuudessaan. Antakaa joku hyvä peli. Semmonen, minkä mä laittaisin heti, niin Maniacin soundtrack. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta mä palaan siihen aina uudelleen ja uudelleen. Se kannattaa ottaa työn alla. In the Mouth of Madness. Aliens paluu. Se on top 1. Kyllä Terminator 2 on sitten vielä. 3 elokuvaa on jollain tapaa vaikuttanut muhun niin paljon. Mä en tiedä, ootteko te vielä ehtinyt käymään tuolla takarannan puolella? Ei olla. Käykää ihmeessä piipahtaa nyt, kun aurinko tippuu tuolla. Aika komeet on nää maisemat. Ei tästä paljon komeammaksi voi kyllä enää mennä. On ollut siisti reissu taas tää. Niin ja sit kun ollaan lähetty sillä, että taas ihan niinku nollat taulussa, että ei meillä ole mitään ennakkosuunnitelmaa. Huhtamo Film Festival oli suunniteltu, kaikki muu on vaan tapahtunut. Et se on kuitenkin niinku ihan sitä puree, että sitten me hoidetaan saman päivän tai edellisenä iltana, niin et mihin me mennään. Et ei me olla tehty esityötä sen enempää. Eikä tulla tekemäänkään. Ja meidän taasta. Et voishan sitä suunnitella, mutta ei ole meidän what's fun in that? Jep. Mennään ja katsotaan mitä vastaan tulee. Ja sitten tulee tämmöstä vastaan. Kyllä. Arvaa mikä tästä vielä puuttuu. No. No ne pisset. No se on kyllä totta.